Nyt ollaan täällä ihan viinitarhoilla. Floki haluaisi mennä kattoo heppoja, kun niitä olisi tuolla. Ihan kuin kasvattaja. Mennään Floki, mennään. Täällä ollaan käppäytynyt Winningenin suurimmalla viinitarhalla. Tämmönen mukava reitti, että on päässyt tänne viljelmien sekaan pyörimään. Tän näköistä täällä kylässä ainakin näin juhlien aikaa, että on koristeltuja nämä kadut. Viinimajoja on joka puolella. Oltiinkin jo eilen matkalla tonne viinitarhoille käppäilemään, mutta alkoi mahdottomat sateet ja ei sitten menty sinne. Päivä kun autoiltu reippailemalla tuolla viinitarhoilla, niin seuraavaksi voikin lähteä pian maistelemaan niitä viinejä tonne kylille. Tänään sapuskana on uunifetapasta. Frierissa oli tomaatit ja feta ja niin, ja itse asiassa jossain pitäisi olla vielä tofuakin. Ja tommonen tuorepasta trangialla. Perus hyvä setti ja nopea. Naapurit taitaa syödä makkaraa. Tossa käytiin jo päiväohjelmaa viinifestivaalilla kattelemassa, että siellä oli orkesteri soittamassa ja toinenkin puuhallin ryhmä soittelivat siellä kivasti ja muutama viini siinä naukkailtiin. Sitten vielä illaksi takaisin, että siellä olisi vielä lisää ohjelmaa ja viinin maistelua.